kun sinä tämän videon katsot, kun sinä tätä videoa katselet, niin kello on juuri sitä, se kello on just sen verran, mitä sinä katsot. Ei ole se aika 10.52, mitä tossa nyt on. Ja silloin kun sinä tätä katselet, niin kello on jo, voi olla mitä tahansa. Eli kello on nyt, kun tämä video tehdään, kun tämä video nyt kuvataan, niin kello on ton verran aamulla. Mut sitten kun sinä katselet tätä, niin kello saattaa olla, silloin kun tämä tulee ulos, niin se kello on juuri sen verran, kun sinä tätä katselet, niin silloin tää on tullut ulos, kun sinä tätä katselet ja katsot kelloa, aha, kello on ton verran, ja tää on tullut, video on tullut pihalle. Kello on sitä, kun sä katsot tämän videon, niin kello on silloin, kello on just sen verran, mitä kun sä katsot tämän videon, niin kello on just sen verran. Kun tää video tulee ulos, niin kun sä katsot kelloa, ja kun video on tullut ulos, niin kello on just sen verran, mitä kun sä katsot kelloon. Se on just sen verran, kun tää tulee ulos tää video.